tarjoaa hillaksi. Mitä? Kerro vaan. Mitä? Kato, kun mulla on sokerita. No hyvä, en saa miesille. En saa. Joo, joo. Oh, hyvä. Joo, joo. Minulla on lautasekin. Joo, joo. Tuolla on kyllä istumahäkki. Sinne se on mentävä. Joo, joo. Ja laavussakin. Onko siellä? Kemmin 10, Simo 4 laloa. Terve! No niin! No niin, lasi poliisi rakas, mene sieltä ohi! Tää lähti laittaa sapuskoon tähän. Niinkö? Sulla onko töpinä vuoro? On. Koetan täältä valmiita, kun makkarata kääröön kuulee sieltä. Mitä soittiin, kun tulkaan luvun jo? Soita rakkalle, että laittaa perunaksi kehuun. Makkarata. Lämmityspuhun. Saatako 1100-1300 euroa kuuluu tämän talon siis kokonaisuudessa muuttavalla myöhemmin käyttöön. Otatko kahden kanssa? Tonttihommat lisää siihen ja ulkomaalaus ja pihat. Se maksaa 3,5, jos otat kahden maksaa 4. Mä vähän sitä mietin, kun mä oon juonut paljon. Mutta no pistetään. Mikä tästä pienimmäinen, jos on niin huoneistoala 84, 120. Niin 172 neliöinen yksikerroksinen, niin se on 171. Nykyisin on kamerat on kehittynyt niin hyvin, että kun se saa tehdä katsotaan monenlaista, kun se tulee tuota. Se on niin mennyt eteenpäin mekin, mutta oikein semmoinen kamera, se luukku aukesi, kun se napsautettiin, niin luukku aukesi. Kamera laitaa, mutta kameran että saako tuo luukku aueta, kun se kuva on? Se ei ole yhtään kuulunut. Sitten sulla on filmit vielä siellä. Maalaus, ulkomaalaus. Näitä on turha kutsua tyttöystäviä katsoa kuvia. Sen jälkeen vasta. Miksi me ottanut sitä kuvaa silloin? Niin. Meillä oli viini, toisen käsin tämmöinen 44 telttä. Siinä myytiin sitten punaviini ja hehkuviini. 8 senttiä oli semmoinen pikahari. Ja se oli semmoinen, että se koulut oli, se on melkein jäässä, kun se oli 20 pakkasta aamusta. Se lämpeni kuitenkin, että pystyttiin kisat viemään läpi. Ja oli hienot kisat oli silloin. Se oli muistaakseni 96 tai 7. Se kisäsi tokka merkeissä. Se oli Lapin Veikka ja Laaja kutsuttu piakkoa. Järjestäjä. Kisäsi matkoja sinne vetäjä. Ne kaikki on herkki. Se oli Harjula Juha. Minä tämän päivän sen jo. Kisat oli hyvä. Onnistuneet, että saadaan valmiita.